Mun mielestä avoimessa vuorovaikutuksessa on tärkeintä se, että on rehellinen ja uskaltaa puhua vaikeistakin asioista. Avoimuuden tärkein niin kuin työkalu on se rehellisyys, että on rehellinen itselle ja on rehellinen toiselle, koska vaan sillä tavalla niin kuin, saadaan se oikea sen hetkinen kuva tilanteesta. Ja toinen niin kuin, mun mielestä asia siihen on se, että et niin kuin, uskaltaa myöntää ne omat virheet ja tavallaan puhua niistä omista, niin kuin, myös niistä omista mokista. Et kivoista asioista on helppo puhua, mut niin kuin, ja on niin kuin kiva brainstormata, mutta sitten jos on, niin kuin, sit mä, kun mä ajattelen työelämää, niin sitten on tietysti se, että jos sä ajattelet, että sun kommentti ei ole minkään arvoinen, niin sittenhän sä et sano sitä ääneen. Mut niin kuin tavallaan se, että niin kuin meillä nyt ei ole sitä ongelmaa, koska kumpikin tietää, että kaikki pitää sanoa, jos siltä tuntuu. Ja sitten vaan niin kuin rehellisesti ja sitten ne, niin kuin ne hankalatkin asiat pitää käydä läpi. Mutta siinä olisi niin kuin mun mielestä ne kolme. Ja työelämässä ehdottomasti se, että mikään tämmöinen byrokraattinen niin kuin rakenne ei ole siinä esteenä. Koska se on yleensä se, että jos sä ajattelet, että sä et voi sanoa sun esimiehelle nyt tätä asiaa, vaikka tämä olisi hirveän hyvä keksintö, koska sä ajattelet jo valmiiksi, että ei tuu toimii, niin siitähän se ei ikinä voi mennä mihinkään. Ja se on niin kuin se, että jos ei sano ääneen, niin ei varmasti pääsekään mihinkään.